Joo, tässä taas. Sabotaasiuhka on Euroopassa kohtalaisen korkeallakaisinensa ja tässä nyt on havaittu pieniä muutoksia, mitä tapahtuu. Kun Ukrainan sota alkoi, niin venäläisagentteja alettiin vähän tarkkailla enemmän. Ja maat rupesi jakamaan tietoa yhä enemmän ja enemmän keskenään. Eli nyt ei enää onnistu se, että kun yhdessä maassa oleva agentti jää kiinni, niin siirretään se hommi jonnekin toiseen paikkaan. Eli nyt kun kaikki on tiedossa, niin jotain täytyisi keksiä uutta sinänsä. Ja tässä on nyt niin kuin, että paikalliset sabotöörit on ruvettu huomaamaan, että ne tuo ongelmia. Eli tässä on monta ruvettu palkkaamaan paikallisia, jotka on sitten alkanut tekemään ongelmia. Aina jostain fyysisestä grafiitista aina sinne vakavempiin tekoihin, niin kuin salamurhayrityksiin ja muihin vastaaviin. Tässähän oli kai joitakin, on palkattu, no rahan pulan takia ne on ruvennut maalaamaan grafiitteja ja siitä saa pienen maksun ja sitten ruvetaankin lähettää sijaintitietoja ja sitten pitää valvontakameroita asentaa joihinkin kohtaan. Mutta tässä vaiheessa alkoi ymmärtää, että hei, mä teenkin jotain ja sitten jäi kumminkin kiinni. Eli tässä on niin kuin mielenkiintoista, mitä lähtee tapahtumaan ja yhä enemmän ja enemmän. Ja muistetaan, maailmassa ja monissa maissa on ihmisiä, jotka oikeasti on rahapulasta jostain syystä tai toisesta. Voi olla jotain addiktioita tai muita vastaavaa, pientä rikollisuutta tai jotain muuta vastaavaa tai muuten vain epätoivoisia, jossa on ja ajattelee, että hetki, tällä tavalla voin tehdä vähän rahaa ja muita vastaavaa, niin näitä voidaan sitten palkata. Ja tämä on sitten sitä sabotaasioon. Ja muutamiahan oli siinä, että onko se joku saksalainen, kun muistan olleen, niin että hän rupesi pelkäämään ydiniskua sinänsä ja rupesi vuotamaan tietoa sitten puolustusvoimilta ja muita Venäjälle ja sanoi, että ne saisi ennakkovaroituksia, jos ydinisku tuli, että se saisi perheensä suojaa. No, kai se joku usko tällaisia juttuja, sinänsä tiedä kuinka paljon totuutta tässäkin jutussa on. Mutta tämä on kai nykyistä agenttitarinaa, yhä enemmän ja enemmän amatöörejä palkataan, koska ammattilaiset on jäänyt kiinni ja nykyinen teknologia mahdollistaa se, että kun yhä agentin naama on kaikilla tiedossa ja se voidaan syöttää valvontakameroihin ja järjestelmiin, niin tekoäly katsoo aina, missä se on ja sitä voidaan jahdata sillä tavalla, eli sitä tulee vähän tehoton. Mutta internet on mahdollistanut ja nykyaikainen datasiirto ja muu, että hyvässä, pahassa ja rumassa se on tullut tähän agentti- ja sabotööreihinkin sinänsä. Eli tässä tapauksessa en tiedä, onko Suomessakin alkaa käydä, että tässä vaan joku lennättää lennokkia ja saa sitten videokuvasta maksun siinä, että kun se lennätetään jossain puolustusvoimien alueella tai energiajärjestelmällä tai vesihuollon vieressä sinänsä, että ota kuvia tästä, niin sulle maksetaan palkka, lähetä tähän, niin saat toista kautta sitten rahat. Tällaistähän se voi olla sinänsä. Tämä on uutta agenttisotaa ja rintamaa, mitä on oikeasti käydään. Ja en nyt osin, ei kannata olla yllättynyt, koska no, Venäjän yhteiskunta on laitettu sotaan ja se katsoo, että se käy sotaa länttä vastaan ja mekin ollaan siinä. Saa nähdä, missä vaiheessa alkaa sabotööreet yhä enemmän ja enemmän tehdä ongelmia sinänsä, mitkä on sitten rangaistukset ja vastatoimet. Venäjäkin kärsii sabotööreistä ja muista vastaavaa, että moneen suuntaan menee sinänsä. Ja kuvittelisin, että tässä vaiheessa läntiset tiedustelupalvelut ja hallinnot on varmaan antanut lupia, että okei, ruvetaan palauttamaan palvelus sinänsä tässä vaiheessa, että mekin voidaan palkata ihmisiä ja amatöörejä vähän häiritsemään Venäjän niin kuin järjestelmiä sinänsä. Ei tässä mitään uutta sinänsä auringon alla on, mutta katsotaan nyt mihin mittakaavaan ja minkälaisiin tekoihin tässä vielä noustaan. Ja ainahan tämä voi mennä pahemmaksi sinänsä. Katsotaan nyt mitä lähtee tapahtumaan. Odottelen kai tässä hieman, että milloin tulee, no ensimmäisiä iskuja on tullut, menihän meiltä se Baltic Centeri vai mikä se nyt oli, se kaasuputki sinänsä. Ja tietoliikenne ja sähkökaapeleiden vierellä voi liikkua jotain ja voi olla muutamia pommeja viritetty sinne meren alle sinänsä. Englannistahan löydettiin kai ja vähän muutamia, että siellä oli jotain viritettyjä. Että jos homma menee pahasti sekas, niin varautukaa yllätyksiin. Ja eikä se ole sinänsä joillakin ihmisillä, mitä on tässä nähty, ehkä ne on epätoivoisia tai muita tarvii rahaa, niin jostain pienestä aloitetaan ja sitten ollaankin vähän enemmän tehtynä asioita. Katsotaan milloin ensimmäiset jää kiinni Suomessa sinänsä. Vai ehkä ne on jo jäänyt kiinni. Tässä kaikki. Jatko.